lupasin teille sen videon Instagramin kyselyn perusteella, että kuinka moni haluaa nähdä videon siitä, että mitä tähän kaikki on tehty ja mitä tähän on tulossa, niin 96% oli vastaukset, että halutaan tämmönen video, niin mä nyt kuvailen. Mun kamerana tässä tällä iPhoneilla kuvaan nämä, mutta eiköhän tästä selviä aika hyvin, niin lähdetäänpä käymään kaikki, mitä tähän on tehty. Eli ensimmäisenä, tämähän on 2019 vuoden alfa. Tähän on liukurunko maalattu mustaksi ja olokatapit on mustaksi maalattu. Nehän on violetit tämän vuoden alfassa vakiona. Kääntöpyörät, 10-tuumaiset alumiiniset, pillet FX:ltä on hyvät ja pakolliset tähän vehkeeseen. Sitten Arctic FX:ltä on tullut tuo teippisarja. Siihen kanssa on yhteistyö ollut jo 3 kautta nytten menossa. On helpot asentaa ja kestävät teipit. Iso suositus näille. Sitten mitähän tässä on vielä semmoista, mikä on vähän vanhempia. Tämä puskuri ja perämodi. Tämähän on lyhennetty, oliko noin 15 senttiä. Sitten tämä puskuri on Arctic kuvastosta ihan otettu. Mä voin laittaa tonne lisätietoihin tähän videon alle linkit näihin osiin, niin voi sitten omahan kattihin tai Yamahaan laitella. Eli tuo on pultattu tuohon ja piirretty ja rälläköity poikki ja kahva on käännetty väärinpäin. Ja valon sitten laittelin tällä lailla tuosta vakiovalon telineestä, niin muokkasin vähän, mäikkäsin sen tuohon ympärille ja piuha tulee tuosta ja se on vahvistettu ja suojattu, ettei se mene poikki. Tuohon putkeen pystyy pyöräyttämään kierteet hyvin, niin siihen saa pulteilla kiinnittyä. Niin se siinä on pysynyt. Toki siihen saisi jonkun nätimmänkin ratkaisu, mutta tuo oli tuommoinen nyt nopeasti tehty ja saa siinä nyt ollakin. Sitten, näkö tuolla umpisella paljon pyöriskelee ja ajelen, niin minä tykkään, että mulla on astinlauvat aina puhtaana. Vakionahan näissä on ne umpinaiset omaa jalkaa, ainakin tosi lipoiset astinlauvat. Tähän nämäkin on Katin kuvastosta. Tuolta on näköjään puu vienyt palaa se. Mutta siis Katin kuvastosta mountain astinlauvat. Nämä tulee yhteen tuohon takapuskurin kanssa ja on jämäkät ja varmasti tossu pysyy tuossa. Että nämä on tämmöistä komposiittimuovivekotin, niin on kestävät. Mutta näitten kanssa niin suosittelen kyllä pitämään muutenkin ajaessa niin polvitukia ja suojia. Että tuohon kun mosautat lumpion, niin se on entinen polvi se. Mitähän vielä tässä ulkopuolella? No sukset. Nämä oli Summitissa mulla silloin nämä Curve Industriessit. Näihin on tullut uudistusta vähän nämä kärkilenkit. Nämä on erilaiset, mutta malliltaan on sama kuin Summitissa mulla oli silloin nämä. Niille on tulossa uusi umpisen suksi, mutta se ei ole vielä valmis, että nekin on tulossa testiin. Mutta yhteistyösopimus on tosiaan Curve Industriessin kanssa näiden osalta. Sitten Cheetah Factory Racingiltä tangot, tupet, pehemusteet ja raiserit. Jatkettiin yhteistyötä viime kauelta. Vielä on tuolla hyllyssä mulla ne viimevuotisetkin, mutta tämä on väritykseen parempi. Sieltä ne on saanut. Iso kiitos näille kaikille tukijoille. Sitten päälle päin tähän, niin tämä mulla on varsin testiin, otin Munsterin etusormikaasun. Mulla oli se tuossa etusormelle, mutta mulla on niin lyhyet sormet ja käsi puutu jotenkin kummallisesti, niin minä käänsin sen tällä peukalolla ja itse on tykännyt tästä peukaloa. Se piettää täällä peukalon puolella. Tästä on helppo etusormella tai keskarilla painella tätä. Itse on tykännyt tästä. Voisi joskus tietenkin kokeilla tuohon etupuolellekin sitä taas, mutta näin on menty nyt. Ja sitten sammutusnappi tietenkin alaspäin, ettei kaikki risut sammuttele vauhista kelekkaan. Sitten tälle vuodelle on tämä Skinsin alumiinitankki ja penkki. Tuon tilavuus taisi olla joku 31 litraa, että hyvin on riittänyt tähän asti näille umpisen reissuille. Että tuohon mulla on tuohon taakseni pari pikkupönttöä, mikä saa sitten safareille lyödä kiinni. Mutta harvemmin tulee safareita ajeltua, niin tuo on kyllä pirun hyvä ja matala tuonne pusikkoon. Että ei osu tämmöisellä persialakaisella niin koive koko ajan tuohon.
Ja sitten mulla on täällä on nämä vakiovalot ja mittaristohommat. Tähän on laitettu Jenkeistä, tilasin tämmösen. Tämä on ihan lasikuitua, tämmönen valonpoistosarja. Ja sitten mulla on tämä Artickatin oma tuulilasi laukkusysteemi. Täällä on hanskoja näköjään ja tuolla on tuo valo, siitä myöhemmin kohta lisää. Tosiaan tuo on tuossa. Tämä on hyvä, sinne saa nopeasti GoProt ja varahanskat ja tämmöset laiteltua. Eipä tässä päälle päin, niin nyt oo hirviästi enää. Lähdetään katsomaan tuonne kuumujen sisään sitten, että mitä sinne on tehty. Niin joo, olihan mulla tosiaan tässä se jäsympi etupuskurikin, mutta täällä on vähän vekkiä näkyy, että se vähän otti osumeen. Meni 3 osaan, mutta en oo nyt laittanut uutta puskuria siihen. Eiköhän me pärjätään ilmankin, ehkä. Joo, katsotaanpa ensin tämä pakoputken puoli, mitä täältä löytyy. Tuossa on vielä tuosta alumiinitankista, että se on tuommoinen, että sen joutuu katsomaan tosi hyvin nuo paikat, kun sen asentaa, että ei vastaa mihinkään. Täällä on esimerkiksi tämä sivuposken kiinnike ja tuo tankissa tuohon pitää laittaa tuommoinen ihan normaali penkijalan pehmusteen lätkäsin tuohon, kun tämä ruuvikiinnikkeen tämä metalli niin hinkkaa tuohon. Ja sehän tietääkö tuommoinen rauta hinkkaa alumiini, miten siinä käy. Mutta tosiaan, eli tänne puolelle ei ole laitettu mitään muuta kuin tämä keviempi pönttö. Tämä on MBRP Powerportsin Trail Cani, eli tämä on paljon hiljaisempi kuin se mountain-mallinen, ja tässä ei ole edes pahat äänet, kun katissahan vakionakin semmoiset maukuvat, niin tämä ei niitä juurikaan lujenna, että tämä on ihan miellyttävä. Ja tämä on tosiaan yhteistyössä MBRPn kanssa. Sieltä on tämän saanut, ja nyt sitten vasta laitoin tuo kyrsänpaistokasarin kanssa tuohon, ja pääsee rillailemaan rinteessä. Ja sittenhän tässä on vakiona se automaattinen ketjunkiristin, niin tuolta nähdään tuo pultti ja mutteri, niin mä oon tähän laittanut manuaalisen käsin kiristettävä ketjunkiristimen, niin ei hypi yli ja on varma toimin. Se kustantaa jonkun 200. Kärkkäiselle viestiä, niin sieltä saa hyvät diilit ja multakin voi kysellä niitä, niin saadaan hommattua varmasti käikäleet. Kuka niitä ikinä haluaa. Sitten kytkimen ja variaattorin puoli. Tällä puolenhan ei ole mitään muuta kuin DRT:n kitti on, että vähän ennen messuja niin tuo Eira Antti se kyseli, että onko kiinnostusta lähteä tämmöiseen testihommaan DRT:lle ja että mikä ettei, ja oon kyllä ollut tyytyväinen tähän settiin, että on helppo säätää ja nyt oon hakenut just niin säätöjä itselle kohilleen tähän ja että pysyisi kierrokset aina veossa oikeassa kohdassa ja itselle sitä parasta mahdollista siltä koittanut hipistellä ja pikkuhiljaa se alkaa löytymään siltä. Jos porukka näitä laittelee näitä DRT:n kittejä enemmänkin, niin voi kysyä suoraan multa noita säätöhommia näihin katteihin, että koitan parhaani mukaan yrittää neuvoa ja kertoa vähän osviittaa, että minkälaista saa minkälaisellakin painon sijoittamisella tuonne painovarsiin. Se vaikuttaa herkkyyteen ja sun muuhun, että testannut että saa vaikka minkä näköistä setuppia ja huomannut kyllä ne erot aika hyvin sieltä. Suomestahan näitä saa tuolta RS Racing Serviceltä ja Härkösen Hannulta ja nämäkin yhteystiedot, mä laitan tuonne videon tietoihin, niin sieltä voi kysellä suoraan ja totta kai aina laittaa mulle viestiä, niin mä voin hoidata eteenpäin siitä sitten. Täällä on vähän teipit on repsahelleen, mutta ei se haittaa. Joo, ja sitten näitä viimeisimpiä hommia, niin Kaijala Heikiltä tuli hyvät tipsit Instagramin storissa, niin GoPron kiinnike tuohon. Mulla ei ole valoa tässä. Niin. Mä sitten tekasin tämmösen kanssa. Täältä löytyy mulla perus Lumina Lightsin tämmönen LED-valo. Sitten on GoPron kiinnike. Sinne on sorvattu tommoset reijät ja syvennykset ruueille.
Ja tuohon vain kiinni ja sitten ei mitään muuta kuin noin. Sitten tässä on tämä piuha. Ja minä oon tehnyt tänne laukun tuonne väliin, tuolla on reikä. Sieltä menee piuha läpi. Sitten tuosta otetaan mittaristoa pois. Ja täältä katsotaan. Täältä löytyy vastakappale sitten. Ja sitten minä oon tehnyt vielä lisäksi semmosen homma, että mulla on tuossa, saa vielä napista sulutjakin ne valot lisäksi, jos haluaapi. Tämä on tämmönen pimiellä, kun ei valoa tarvitse päivällä muuten. Tuolla näkee pois tulleet. Sitten kun lähtee päivävalolla ajamaan, niin pukkaapi vaan noin. Hoie sen tuosta ja tuonne koteloon. Ja se on hyvä. Ei jää risukkohon kiinni. Sitten kun tässä Ourinkin-mallin kelekassa ei tuota säilytystilaa älyttömästi ole, aika laitan tämän pikku tankin ja penkin. Niin sitten mä oon tänne laittanut tuohon tuommoisen kiinnikkeen ja toiselle puolelle kans. Sitten tähän penkin näihin välikköihin tuommoiset. Ja täältä otetaan Sledstoreilta saanut tämmösiä laukkuhommia. Se heitetään tuohon. Tuolta vain tinks. Tinks. Ja tuonne. Ui. Ja tämä tästä tänne kanssa. Ja se on siinä. Siellä mulla on, täällä näyttäisi olevan hanskoja ja lapion varsia ja lasipussia, tyhjää pulloa. Ja täällä mulla on sitten tämä lapio-osa. Ja sitten kun lähdetään penkomaan, tuoka tämä on vaikea yhdellä kädellä. Täällä mulla on papukajapiheitä ja vähän ruuvimeisseliä, liinaa, nippusiteitä, puukkoa, pikkuräikkäsarjaa ja tuommoista. Ja sitten noilla ollaan tähän asti menty ja sitten täällähän on tietenkin tämä Katin oma pussukka, missä on kaikki nämä vakio vermeet. Ootappa katun saa auki. Täällä mulla on kytkin säätöruuvit mukana varalta. Niihin ruueihin tämä räikkänokka ja pikkuräikkä. Loput on sitten ihan normi katiomi ja vakio työkaluja, paitsi tuo 13 räikkälenkki. Mutta täällä on tarvittavat oikeastaan kaikkeen perusjuttu. Joo, siinäpä se pitkälti alkaa olemaan. Että sen verran spekseistä vielä, että tämä tanko, mä tykkään ajaa itse matalalla tangolla. Tämä ei ole 2 tuuman, tämä taitaa olla matalin mitä siitä hiltaa saapi. Ja jos sais vielä valita, niin ottaisin, niille on tullut uusi tankomallikin. Tanko saisi olla pikkusen kapiampi ja ehkä pykälän matalempi. Mutta tällä on ihan hyvä ollut ajaa, että meinasin mä ehkä kaventaa sen tuosta, mutta tällä ollaan menty nyt. Ja sitten onhan täällä vielä tämmöisiä käikäleitä, mitkä ei ole maalia saanut vielä pintaan. Elikkä liukurungon vahvikkeet. Nuo 2 käikälettä hakataan tuonne palakin sisään. Tämä tulee tuohon keulaan. Tämä tukee ihan nuo antistappirulla hommat ja kaikkia. Tämä vetään sitten tuolla tiivisteliiman väliin tuonne ja sitten ammutaan popniitellä kiinni. Mutta nämä menee vielä maalautukseen mustaksi pyyhkäseen. Sitten naputellaan paikalleen, niin kestää mäikätä. Ja tällä hetkellä mulla on iskarisääjöt on etukepeissä taitaa olla 85-90 ps siitä. Noin. Sitten tuolla etupukissa on 100 ps siitä ja takapukissa 150. Että mulla on aika jämäkällä asetuksella nämä ja silloin on ihan hyvä tuolla umpisalla pärtsätä. Niin joo, ja vielä osaksi DRTn hommaa, niin niillähän on se Precisionefin EcoFlash homma. Siitäkin mä laitan linkin tuonne lisätietoihin, niin voi käydä lukemassa ja kysellä siitäkin asiasta multa, niin
Mä on Ruottiin lähdössä tuossa viikonloppuna ja todennäköisesti sieltä tullessa käyn sitten RS Racing Servicellä nimi ohjelmaan tähän se EcoFlash nyt, kun on saanut tuo vakio-ohjelmalle säädettyä kytkimen, niin seuraavaksi pukataan se flashi tuonne sisään ja tehdä sille sitten säätöjä vähän, että siihen joutuu luultavasti vähän lisäämään punttia, että kun sillä tulee, olikohan noin 8 heppaa lisää, tulee sillä flash-hommalla. Mutta siitä sitten ajattelin tehdä erikseen vielä video. Katsellaanpa sitä sitten, että miten ehtii kuvailla sen ja näin, mutta yritän tehdä erikseen siitä semmoisen videohomman. Siinäpä se pitkälti oli, mitä kaikkea tuohon on tehty ja mitä on tulossa. Että jos tuli jotakin kysyttävää, niin heitä vaan viestiä YouTubessa tai sitten tuolla Instagramin puolella. Tähän tulee käyttäjä ja linkki tulee sitten tietoihin. Niin ei muuta kuin hei.